Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Kauhukuu jatkuu, kun käsittelyyn otetaan tällä kertaa Smile-elokuvat, eli Smile 1 ja 2. En ollut nähnyt kumpaakaan näistä aiemmin, joten odotin innolla, että millaisia leffoja nämä nyt sitten onkaan. Ja jostain syystä meikäläisellä on aina käynyt niin, että kun mä oon yrittänyt katsoa tämän ekan leffan, se on poistunut suoratoistosta. Sitä ei ollut nytkään saatavissa mistään suoratoistosta, joten ei auttanut muu kuin vuokrata se leffa ja katsoa se, ja sitten katsoa kakkonen perään, joka sentään löytyi Sky Showtimesta. Ykkönen ei vaan jostain syystä sieltä löydy, vaikka saman studion tekemä se on. No, se siitä. Puhutaan hieman Smile-elokuvista, mutta sitä ennen täytyy tietenkin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näet aina, koska tulee uutta sisältöä, se auttaa aina kanavaa kasvamaan. Kiitos paljon kaikille, jotka olette tilanneet kanavan. Leffahullun kanavan jäseneksi voi liittyä, jäsenet auttaa myös tukemaan kanavaa, ja sen lisäksi näet aina videoita ennakkoon. Tämäkin olet varmaan nähnyt jo aiemmin, sekä paljon muita. Se on tällä hetkellä todella monta videota itse asiassa jäsenille jo ennakkoon katsottavissa, joten jäsenyys kannattaa siinäkin mielessä. Jos kiinnostaa, mitä kaikkea sieltä tulee lähiviikkojen tai jopa kuukausien aikana, niin kannattaa käydä katsomassa. Ja jäsenet tietenkin saa nimensä myös näkyville tähän kohtaan varmaan juuri. Ja jos taas haluat ostaa itsellesi fyysisiä leffoja, kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voit käydä ostamassa itsellesi vaikka elokuvat At Close Range tai Dead Calm. Nämä 2 kulttiklassikkoa on molemmat myös kanavalla käsittelyssä, mutta jos haluat itsellesi näitä ostaa tai muita kulttileffoja, niin kulttileffakauppaan kun menet, käytät siellä koodia Leffahullu yhteen ja isolla kirjoitettuna, niin saat 10% alennusta ostoksistasi, niin voit sitten käydä ostamassa itsellesi vaikka juuri nämä kyseiset elokuvat. Kannattaa käydä katsastamassa. Noniin, nyt siis itse arvosteluiden pariin. Eli puhutaan ensin ekasta leffasta tietenkin. Smile 1. Tarina nopeasti kerrottuna on se, että tällainen psykiatri Rose näkee, miten hänen potilaansa tappaa itsensä. Todella outo ja häiriintynyt virne kasvoillaan. Juuri kun tämä potilas on hetkiä aiemmin kertonut tälle Roselle tarinaa siitä, miten joku outo virnuilija, tämmöinen joku outo demoninen entiteetti ilmeisesti vainoaa häntä esiintymällä muina ihmisinä, mahdollisesti jopa kuolleina ihmisinä ja virnuilevan todella sairaasti. No, sitten kun tämä potilas tappaa itsensä ja Rose todistaa sen, niin jostain syystä sen seurauksena hän alkaa itse näkemään outoa virnuilijaa joka paikassa. Ja sitten alkaa sattumaan ja tapahtumaan kummia. Rosen pitää sitten saada selville, että mikä ihme tämä outo tapaus on. Pystyykö hän selviämään siitä hengistä ensinnäkin, sillä jostain syystä aina kun kohtaa itsemurhan tekevän virnuilijan, niin päätyy sitten itse lopulta kuolemaan. No niin, ei spoilata juonesta sen enempää. Mä tykkään siitä, miten pääosassa on psykiatri, joka alkaa näkemään outoja, selittämättömiä asioita ja alkaa itse epäilemään omaa mielenterveyttään. Tämä oli mielenkiintoinen lähtökohta ja lähestymistapa tässä leffassa. Tähän Roseen tuodaan myös lisäsisältöä sillä, että hänellä on lapsuuden trauma ja sitä lapsuuden traumaa myös hyödynnetään hänen näkemissään peloissa. Tämän elokuvan on ohjannut ja kirjoittanut Parker Finn, jonka esikoisohjaus tämä onkin. Ja tämän lisäksi hän ei ole ohjannut itse asiassa mitään muuta kuin kakkososan tälle, josta puhutaan hetken kuluttua. Mun mielestä Parker Finn on onnistunut tekemään varsin toimivan kauhuleffan, jossa ehkä on vähän useampi säikättelykohtaus tai paljon näitä hiton pelottavia virnistelijöitä.
Elokuvassa on tämmöistä selkäpiitä karmivaa musiikkia sekä äänimaailmaa, joka auttaa sitten vielä enemmän tuomaan tämmöisen creepin kokemuksen. Ja tietenkin se, että tässä leffassa on todella paljon pimeitä kohtauksia, jossa aina tuntuu vähän siltä, että sieltä pimeydestä voi joku tulla. Ja tässä leffassa on myös toimivat näyttelijät. Näyttelijöitä nähdään muun muassa Sosie Bacon, joka on tämä Rose, Jesse T. Usher, joka on Rosen mies Trevor, Kai Kalner on Joel, tämmöinen Rosen eksä sekä poliisi. Hän auttaa myöhemmin Rosea tässä mysteerin tutkimuksessa. Robin Weigert on Madeline, Rosen oma psykiatri, ja Carl Penn on sitten Rosen pomo Dr. Morgan. Ja mun mielestä kaikki vetää varsin hyvät roolit, ja tämä demonin entiteetti, mikä tässä on, niin aiheuttaa myös siitä, että Rose alkaa näkemään hallusinaatioita, niin kaikki nämä näyttelijät pääsee oikeastaan, tai lähes kaikki pääsee vetämään hyvät semmoiset pikku pelotteluvirnuilukohtaukset ja toimii todella hyvin. Esimerkiksi Robin Weigert on just sellainen näyttelijä, mikä muutenkin on jotenkin vähän karmivaa aina välillä, kun häntä jossain näkee, niin en yhtään ihmettele, että hänestä tulee huokuu jo paljon semmoiset fiilikset. Ja Sosie Bacon pääroolissa niin on tämmöisenä psykiatrina varsin toimiva. Ei kuitenkaan ehkä ihan yhtä hyvä kuin kakkosen pääosa. Puhutaan hetken kuluttua siitä lisää. Tämä leffa on varsin hyvä, mutta siinä on sitten semmoinen niinku pikku miinus, että tuntuu kuin sen olisi nähnyt jo aiemmin. Tämä leffa ammentaa selvästi todella paljon asioita muista kauhuleffaista. Tämä on tämmöinen karmiva demoninen otus jahtaamassa ihmisiä. Sitten yritetään selvittää, mikä se on, ja yritetään voittaa se, onko näkemät asiat totta vai mielikuvitusta, unta jopa. Tästä tulee tosi paljon mieleen esimerkiksi Candyman-leffat tai Painajainen Elm Streetillä, minkä kanssa tällä ehkä onkin tosi paljon niin kuin just yhteistä, koska päähahmo alkaa epäilemään itseään ja onko näkemät asiat totta tai eräänlaista unta kenties. Tämän leffan pelottelut on myös tosi paljon semmosia äkkinäisiä jumpscareja, nopeita leikkauksia, kovin pelottavia musiikkeja, ja ennen kaikkea niitä, ja siitä jää vähän se ahdistava tunnelman luominen, niin kuin jää pikkusen puolitiehen, vaikka sitäkin ihan sieltä löytyy. Mä ihan pidin kyllä tästä leffasta silti. Jotenkin se karmiva ilmapiiri ja ne sairaan oudon pelottavat creepit hymyt tekevät sen. Ja sitten kun tässä leffassa sit nähdään tämä Smile-entiteetti, mikä siellä sitten on, nähdään niinku hänet koko komeudessaan, niin sitten mennään jo ihan kunnon body horrorin puolelle. Vaikka oikeastaan tässä leffassa nähtävät kuolemat aika lailla on myös body horroria, ne on aika karuja kuolemia ja aika verisiä. Mutta valitettavasti kun se Smile-entiteetti nähdään, niin se on enemmänkin huvittavan kökkö kuin pelottava, ja se ehkä aiheuttaa enemmän naurahduksia tai hymähdyksiä. Leffas yritetään myös ihan liikaa säikäytellä ihmisiä. Paikoin tätä tapahtuu monta minuuttia putkeen. Ja kun leffa on pikkusen ylipitkä, se on melkein 2-tuntinen, niin se on vähän liikaa, että vähän koko ajan yritetään pelotella. Ei tule semmoista niinku, tässä olisi voinut enemmän olla semmoista hengähdystaukoja. Mä oon arvosanaksi silti tämän vahvan 7,5/10. Tää on varsin toimiva, varsinkin kun katsot pimeällä ja yksin äänet pirun kovalla tai kuulokkeilla, kuten meikäläinen tekee, kun lapset on nukkumassa. No joo, miten sitten toka leffa? Tämä leffa jatkuu ensinnäkin suoraan siitä ekasta leffasta. Aika on kulunut 6 päivää ekan leffan tapahtumien jälkeen. Eli melko suoraan jatkuu. Mä alun perin meinasin, että katsoinko mä vaan sen kakkososan
enkä eka, mutta hyvä, että mä katsoin myös ensimmäisen, koska tämä tosiaan jatkuu ihan suoraan ja tässä on niin paljon sitä suoraan, vaikka päähahmot ehkä onkin täysin uusia. Mä tykkään siitä, että tässä on täysin uusi asetelma. Siinä, missä ekan päähahmo oli psykologi, psykiatri, niin nyt on tämmöinen isoluokan pop-tähti. Molempien leffujen nämä päähahmot oli kokenut jotain kaameeta menneisyydessä, joka vainoaa heitä, ja sitten tämä Smile-entiteetti myöskin. Eli tässä kakkososassa seurataan siis tämmöistä pop-tähteä Sky Rileyta, joka sitten näkee tietenkin itsemurhan, ja totta kai sitten sillä kaverilla oli pelottava virne kasvoilla, ja sitten taas Sky alkaa näkemään virnunaamaisia henkilöitä joka puolella, ja elämä alkaa luisua kaaokseen. Pääosassa tässä leffassa nähdään Naomi Scott, joka on Sky Riley, tämä iso popstara, jota tämä Smile-entiteetti vainoaa. Ja Naomi Scott vetää todella hyvän ja paikoin jopa todella hyytävän roolin. Ja hän on oikeasti ihan nappivalinta tähän leffaan ja toimii paremmin kuin ekan leffan päähahmo. Jotenkin se on tosi mielenkiintoinen ja se, että hän on tosi uskottava tämmöinen maailmanluokan artisti, myy vielä paremmin sen hahmonsa alati kasvavan paranoian ja sen, kun hän ei erota todellisuutta mielikuvituksesta. Vanhat traumat nousee tässäkin tapauksessa pintaan, niin se on tosi hyvin tehty. Sen lisäksi me nähdään Rosemary DeWitt, joka on Skyn äiti, Elisabeth, joka vähän niin kuin pyörittää koko tätä Sky Riley-showta. Lucas Gage on Lewis, joka on Skyn tämmöinen huumekauppias kaveri. Miles Gutierrez Riley on Joshua, tämmöinen Skyn assistentti, joka tekee oikeastaan kaiken hymyssä sun, mitä pyydetään. Peter Jacobson on Morris, mies, joka tietää jotain tästä Smile-entiteetistä ja kertoo sitten Skylle säännöt. Samalla sitten niin kuin katsojalle myös säännöt, jos joku ei ole sitä eka osaa esimerkiksi nähnyt. Dylan Gelulla on Skyn paras ystävä Gemma. Raul Castillo on Darius. Hän on jonkunlainen manageri tai keikkajärjestäjä tai jotain. Vähän unohdin, mikä titteli hänellä tarkkaan ottaen olikaan. Ja mukana myös ekasta leffasta tuttu Kyle Karnerin näyttelemä Joel. Sitten on myös Drew Barrymore. Drew Barrymore esittää tässä itse asiassa itseään jo, eli on tämän Drew-keskusteluohjelman hosti, mitä hän oikeastikin on, ja sitten tämä Sky Riley on hänen haastateltavana. Ja mä odotin tätä leffaa todella paljon sen takia, että tässä nähdään Jack Nicholsonin poika Ray Nicholson. Sillä pelkästään se hänen hymynsä vaan on yhtä fucked up kiaro kuin isällään. Ja sen mä näin jo jossain mainoksessa tai jossain. Ja sen takia mä kiinnostuin tästä. Ja siis todellakin Ray Nicholson toimittaa, mutta hän on vaan melko pienessä roolissa ja se vähän harmittaa. Mun mielestä häntä olisi voitu hyödyntää vielä enemmän, koska mun mielestä hän oli kaikkein näistä creepein virnekasvoillaan. Mä tykkään myös tosi paljon siitä, että tässä on käytetty tosi hyvin mielikuvitusta, millä kaikilla tavoilla se entiteetti voi pelotella uhriaan, siis todella kekseliäitä ja erilaisia tapoja, mitä ekassa leffassa. Päähahmo on kiinnostavampi kuin ekas, niin kuin mä sanoin, sillä mitä kaikkea voi tapahtua, jos hymynaama hirviöentiteetti ottaa kohteekseen suuren pop-tähden? Tai mitä käy, kun tämä aiemmin elämässään rappionkin kokenut tähti alkaa taas luisumaan heikoille vesille päästyään just takaisin pinnalle? Leffassa tulee tosi hyvin myös esille se, että nämä hymynaamaiset kummajaiset, mitä tämä Sky näkee, vois hyvin olla ihan niin kuin oikein elämän stalkereita, liian innokkaita faneja, ja se tuo hyvän lisän myös tähän leffaan. Silti tämä alkaa ehkä hieman liikaa olemaan kuitenkin sitä samaa, mitä ekassa. Tässä on Smile-entiteetti, mikä nähdään myös koko komeudessa, ja se on enemmänkin koomista kuin pelottavaa. Ja pikkusen olisi voinut enemmän vielä keksiä jotain
erityylistä, että ei tuntuisi liikaa niin kuin jatko-osalta. Elokuvan loppu jättää kyllä tosi hyvää ja herkullisen paikkaan tämän, jos siis jatkoa on tulossa. Ja vaikka ei olisikaan, niin lopetus oli todella oiva. Vaikka tässä ei ehkä lainalla niin paljon vanhoista kauhuleffoista kuin aiemmissa, niin mun mielestä Parker Finn on selvästi kyllä kehittynyt ohjaajana, mutta kärsii myös siitä liian pitkästä kestosta. Täällä on kestoa jo 2 tuntia 7 minuuttia, mikä on kyllä kauhuleffasta aika pitkä. Ne olisi voinut typistää tunti 40 ehkä. Ja sitten se, että tässä kuviot vaan on jotenkin vähän liian tuttuja ja paikoin vähän ehkä liian tahattoman koomisia kauhuleffaan. Mutta kaiken kaikki tämä on varsin toimiva jatko-osa monella tapaa. Mä en osaa kyllä päättää, että kummasta mä tykkäsin niin kuin lopulta enemmän. Niin mä annan myös tälle arvosanaksen 7,5/10. Eli todella hyvä ja kyllä mä näitä suosittelen. Ja mä toivon, että kun sitä jatkoa tulee, niin se jatko-osa lähtisi sit ihan eri urille. Ohjaaja olisi ehtinyt tehdä välissä jotain muutakin ja kehittymään, mutta mä ehtisin just katsomaan äsken, niin 3. osa on jo tulossa ja se on tulossa ensi vuonna. Ja se on sinänsä vähän jännä, koska toi 2. osa tienasi joku 80 miljoonaa vähemmän kuin eka osa, ja ekakin tienasi vaan hiukan päällä 200 miljoonaa. Toki se on kauhuleffalla paljon, mutta niin kuin silti. Mutta tosiaan tarkoittaa sitä, että ohjaaja ei ehdi tekemään mitään muuta välissä, joten nähtäväksi jää sitten, miten hyvin se 3. osa toimii. Mutta kaiken kaikkiaan oli ihan hyvä kokemus nähdä tämmöisiä itselle taas täysin uusia kauhuleffoja. Laita kommentteja. Onko sä nähnyt Smile-leffat? Mitä mieltä sä oot niistä? Tykkäät, et, miksi, et, voisiko niissä olla jotain paremmin? Kumpi on sun mielestä niistä parempi leffa? Tai mikä on sun kaikkien aikojen suosikki kauhuelokuva? Ja totta kai täytyy myös muistuttaa, että ota Leffahullu somekanavat haltuun, Instagramia, TikTokia, Facebook-sivustoa tai Facebook-ryhmä Leffahullut. Näihin kaikkiin voi tulla juttelemaan leffoista ja sarjoista ja kommentoimaan vaikka tästä leffasta tai kysymään mitä tahansa leffa- ja sarja-aiheesta kuulumisia tai niin poispäin. Ja kuten jo aiemmin sanoin, niin pistä peukkuun, jos tykkäät. Pistä kanava tilaukseen ja muistutukset kellosta päälle, niin näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Tai jos kuuntelet podcast-muodossa, niin kannattaa käydä katsomassa YouTubessa. Siellä on paljon muuta sisältöä kuin pelkkiä leffa-arvosteluja. Siellä arvostellaan teknologiaa, esimerkiksi uutta iPhone 17 Prota, joka meikäläisellä on juuri, millä kuvaan tätäkin videota. Niin voit käydä katsomassa, millainen se on ja vähän fiiliksiä siitä laitteesta. Siellä on tulossa myös paljon muita testivideoita lähiviikkojen aikana. Siellä on myös useampi leffakauppa tai kirpputori kierrosvideo, leffan osteluvideo tullut ja kaikennäköistä muuta uutta on tulossa todella paljon nyt tässä syksyn aikana, joten kannattaa käydä katsomassa. No niin, mutta tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa, ei muuta, ensi kertaa, se on moro.